ostaa, ostaa. Akka! Ei auta mitä, jätkä joku vittu kamaa. Mitä se sanoo? Miksi sä et pysty rekisteröityä sinne? Terve koira. Koira tuli käymään. Mikä on kasinia ongelma? Mä en oo rekisteröidy, ei tapahdu mitään. Okei. Okay. Ei voinu hurluttaa, kun oli megavenssiä perkele alussa siinä. Niin kokeile toista selä... Joo, se voi olla ihan... Ihan validi neuvo kyllä. Yrität sä kännykällä vai millä seuraa? Mä voin laittaa palautetta. Kyllä se pitäisi olla ihan ok tässä kohdassa. Kymppi. Tuohan noin vittu kassuja, onhan niitä kyllä niin kaiken näköisiä saatana. Taitaa olla Seven Starsin mesta. Kunkut päätyi. No, joo. Ysi keskellä vielä. Vittu, pääs se ysi siihen vielä. Pistä. Kymppi ysi. Hyvä. Tähän on vitun hyvä lopettaa nämä ostobonarit. Todella hyvä lopettaa. Omat takas. Tulee helposti. Joo. Nyt sininen tuohon. Sehän tulee siitä. Kiitos. Ei tule mitään. Rekisteröityminen ei onnistunut, mutta vei jo rahat tililtä. Okei. Miten sä sait sinne rahaa, jos sä et ole rekisteröity? Nyt on kyllä erikoista meininki. Morjes, Jalmari. Mitä ukko? Mitäs tänne? Täällä ollaan eristyksissä. Oho! Pikku pöntöt vielä siinä. Vähän deadspinnejä. Mitä itse? Et on vissi kriimailu. Okei. Joku just kysyi jätkästä jotain. Jotain täällä mun kanavalla, ei oo näkynyt ukkoa. Kyllä mä oon tässä aika paljon painanut muuttohommia. Okei, mihin sä muutat? Ei vittu. No on tää hyvä silti, on tää hyvä silti. Joo. Kympit tulee vielä nätisti. Nyt ässä sinne vielä, niin pikku hurrutus tähän olet. Just. Ei uskalla syöppö. Äijällä on hauska tyyli ottaa tuota huikkaa. Aina ihan vitu nopea tommonen snari huikka. Siis mullehan vessakoira aikoinaan, kun tota... Aloitettiin striimaa tota Miksun kasinolla, niin tota mä sain vähän semmoisen niinku maineenkin silleen, että noin mun huikat on todella niinku skidejä. Onks mä vähän niinku liian hätäinen sit jotenkin? Mä en tiedä, mikä siinä mättää tota. Kympit tulee vielä. Sininen tonne. Punainen tai sininen. Saa laittaa akka. Joo, mulla on aina ollut tommonen vähän, mä otan tommosia tosi skidejä snoopeja aina. Näin. Jätkä, kunkku. Entä vieras, morjes.
Kattakaa kanava haltuun, rakkaat katselijat. Katselmukset. Oho. Nyt on megaveistä ja muuten jonkun verran. Ei hurlut. Kun me tultiin tähän, niin meillä oli 1500 taisi olla. Kyllä tästä vähän persettä tulee, mutta katsotaan tää nyt ihan loppu. Nyt se punainen chili sinne alakertaan. Nyt tonne ykkös. Pistä nyt se. Nyt se saa laittaa sinne. Poriskorolla. Pentomieras, mitäs tässä? Täällä ollaan eristyksissä. Espanjassa. 9 tai 10 olisi kyllä nyt oikein, kun olisi. Rupee kertoa, että tulee ihan kohdillaan. Tulisiko pieni moukku vielä? Joo, toivottavasti lasketaan toi moukuks. 10 tonne vielä tonne alle. Ja mä juon tämmöstä sangriaa tässä. Don Simon. Don Simon sangria. Meille kaikille espanjalaisille eristyksissä oleville. Oikein hyvä juoma. Helppoa ja kiva juoda tota. Ei oo raaka, bonuksella. Ehkä ihan hyvä näin. Missä tiedät? Vittu, sä voit olla oviessa. Älä nyt rupee kyseenalaistaa niitä. Hei. Sininen. Vielä. Ei muuten jatkaa. No jatki just käy. Joo, nyt hurluttaa. Enää ei hurluta. Kiitos, tästä tulee hyvä pona. Trust me. Ois pitänyt varmaan taas pitää. Turkki. Purko. Pakko kikää. Se on mun kaverin tota penkki. Tai kaverin muksun. Mä asun mun kaverin luontaan. Tai vuokrasin sieltä kämpän. Niin. Ollaan me dirttiin, ollaan pelattu tuolla kyllä. On muuten ihan hauskaa touhu. Se on itseasiassa ihan hyvä toi rattipoliisetti. Ei oo mikään, ei tunnu miltään lelulta niinku. Oi. Ai. Joo. Ihan ok. Ihan jees. Tässä. Tää on hyvä bonari nyt. Ihan varmasti. Ihan mielenvikainen. 10 vielä tohon. Sininen punainen jätkä, mitä näitä on. Ei.
jatka vielä. Hyvä. Vieläkin olisi jatkalle paikka tuolla. Kyllä. Kyllä. Kannatti tulla kokeilemaan, että toimiiko kierrätys oikein. Vittu, jatka tohon, niin alkaa hurluttaa. No.